Tervehdys kaikille. Jesse Kinnaslampi Lexia asianajotoimistosta. Moikka. Oltiin tänään täällä Tampereen kauppakamarin aamiaistilaisuudessa vähän puhumassa pakotteista, rahanpesun ja terrorismin rahoittamisen estämisestä, eli erittäin ajankohtaisista aiheista. Oli oikein mukava tilaisuus, käytiin vähän läpi Venäjä-pakotteita ja pakotteiden kiertämisen prosesseja. Sen lisäksi käytiin vähän läpi rahanpesun estämistä, terrorismin rahoittamisen estämisestä, mikä siinä on oikeasti tärkeää, mitä se riskiperusteinen arviointi tarkoittaa, minkä nojalla pitäisi oikeastaan koko se prosessi järjestää. Hei, kiitos kaikille osallistujille, kiitos Tampereen kauppakamarille ja mun kollegoille. Hei, jos nämä asiat mietityttää teitä, niin olkaa yhteydessä. Kiitos paljon.